Mitäs leikitään? Mä haluan hippaa. Niin mennään peiliä. Mennään piilosta. Hippa. Jep. Liikutaan vähän, niin pysytään lämpöisenä. Kuka haluaa olla ensimmäisenä? Aina sieltä. Käsi pystyssä ensimmäisenä. Ota aloittaa. Onneksi me ollaan eskarolaisia retkellä. Nyt teille jää tehtäväksi toi esitelmän tekeminen ja se pitää olla valmis ensi maanantaina. Hei, mä oon Aatu. Mä tiedän, että me ei olla vielä juteltu, mutta sä näytit jotenkin tosi hermostunut tuolla luokassa, niin tarvitsetko sä apua jossain? No, se on aika esitelmän katsella vähän kiire, kun mulla on partioreissu viikonloppuna. Niin mä oikein kerkeä tehdä sitä. Joo, ymmärrän. Mä voisin auttaa siinä. Ei se ole mikään pakko. Kyllä mä voin. No, jos sä haluut. Niin. No, tuuks mä teille tänään vaikka 6? Juu, tehdään näin. Okay. Niin, mistä sä pidät tän esitelmän? Suomen kielen synnystä. Okei. Onko sulla mitään ajatusta, että miten sä aloittaisit sen? En mä oikeastaan ikinä miettiä. Okei, no ruvetaan miettimään. Niin, saataanko usein yksin koulussa? Miksi? En mä ole oikein tutustunut kehenkään sillä kun koulu alkoi. Ja mä en ole vaan viittynyt kaikilla omat porukkaansa. Se vaan meni silleen. Kai tää alkaa olla ihan valmis. Kyllä se näyttää aika hyvältä. Kiitos avusta. Juu, kyllä mä otan aina kun tarvii. Eli tänään ohjelmassa on, että menette leikkiin eka tonne metään piilosta. Sitten kokkaillaan. Mulla on trangia mukana, pari sellaista. Ja sitten luetaan mun reppukirjasta muutama sivu ja tehdään pari tehtävää. Moi Aatu. Sori, vähän myöhä ehkä. Mut me ollaan nyt täällä retkellä näiden partiolaisten kanssa ja mä unohdin yhden sellaisen kirjan, se reppuopas. Mä näin eilen, että sullakin oli sellainen. Ja sä asut aika lähellä. Voisitko sä tuoda sen meille lainaan? Juu, hei, tietysti mä voin tuoda sen. Joo. Kiitos. No niin, hei, tässä on tää kirja. Kiitos. Sä ehit oikeasti. Kyllä. Joo. Kiitos. Ole hyvä. Nähdään huomenna.